kerro ihmeessä Mika Ratikan sisustasta ja miten täällä on muotoiltu? Joo, tää poikkeaa keskustan ratikoista moneltakin osin. Esimerkiksi nämä istuimet on suunniteltu ja muotoiltu uudestaan. Tässä on eri väritys, niin kuin näkee, tää on tällainen pirteen kellertävä. Tässä on keinonahkapinta samalla tavoin kuin keskustankin ratikossa, koska se on kestävä ja likaa hyrkivä. Tässä on tämmöiset pienet sivutuet, jotta tuossa istuminen niin mutkissa niin pysyy paremmin takapuoli paikallaan. Täällä sisätilassa on muutenkin Oasilan brändimaailmaa ja muotokieltä tuolla pyöreällä, puolipyöreällä muodolla, joka näkyy täällä niskatuissa ja tässä kahvassa, josta pidetään kiinni, samoin kuin tuossa pikkupöydässä.